No niin, terve. Terve. Sä on kuin gangsterileffossa, aina sataa. Pari viikkoa sitten sä kerroit siitä dieselhuumeesta ja siihen liittyy jotenkin tuo Norja. Niin millä tavalla? Kun Norjassa jäi 5 kiloa amfetamiinia kahdelta suomalaisväijäriltä takavarikkoon, niin mehän lennettiin sitten kuulustelemaan sinne. Ja Larvikin vankilaan, niin harvoin näkee niin iloista suomalaista rosvoa, kun se sanoo, että hyvä, että tulitte tänne, että sanokaa nyt näille, että täällä on sellainen ruokavalio, että joka toinen päivä on turskaa ja joka toinen päivä on seitä. Että voiko saada jotain muuta ruokaa? Ei sen, ja se, no ei nyt tietenkään... Ei kala on terve. Niin on, joo. Ja näkökyky paranee ja kaikki, mutta ei poikien ulkonäkö kyllä. Ne oli muuten ihan kaulaan asti tatuoituja kunda. Ja siis, tai puhutaan kaulaan asti, niin nämä oli myös otsaan asti tatuoituja. Että ihmekkäät jäivät juhannusaattona Larvikissa kiinni. Hei, sitten viikon nostoihin. Ja mun nosto on tää Tuusulan ampuminen viikonlopulta. Eli siinähän oli aika mielenkiintoinen alkutilanne, kun sieltä otettiin kymmenkunta kiinni ja vähän oli epäselvää, että mitä kaikkea ammuskelua siellä nyt on ollut. Ja nythän on selvinnyt, että itse asiassa oli vain yksi ampuja. Okay. Yksi ampuja ja siellä tämän Viikinkin MC:n tiloissa oli kuitenkin ollut useita ihmisiä, jotka kaikki oli käytännössä niin kuin poliisin mukaan hengenvaarassa siinä. Kun tämä oli tämä niin sanottu kuokkavieras, joka oli siis ensin ollut siellä syntymäpäivän juhlilla, lähtenyt siitä pois sieltä ilmeisesti, tai hänet oli käsketty lähteen pois. Ja hän palasi sitten silloin sunnuntai-aamuna sinne ja rupesi räiskiin. Ja nyt sitten murhayrityksestä vangittu tänään. Ja hänhän ei ollut tämän kerron jäsen. Okay. Ja osa näistä muista, jotka niputti sen sitten siellä tilossa tämän ammuskelun aikana tai siinä yhteydessä, niin osa epäillään nyt ainakin tässä vaiheessa nyt pahoinpitelystä. Ehkä, mutta ei kaikki. Mutta voiko sanoa nyt näin kuitenkin, että ampuja sai ansionsa mukaan, jos sai pikkasen nenäänsä siinä, kun räiski siellä? Nyt kyllähän hätävarilluna nyt tolla tavalla saa puolustautua, kun joku aseen kanssa riehuu. Voisin ottaa esille tämän Loimaan poliisin lähettämän tiedotteen, joka tuli alkuviikosta. Ja siinähän kerrottiin tämmöiseen, no siinä sanottiin mies, ei sanottu suomalaisemmin, todennäköisesti mies Suomesta, koska Suomessa vangittuna. Niin oli treffisivustojen kautta saanut naisilta lähes 50 tonnia rahaa. Ja kertonut jostain hevosen hoitoon liittyvistä ongelmista. Ja näin vanhana romanssirikostutkijana, niin aina ihmetyttää, että miten ihmiset lähettää rahaa ensinnäkin henkilöille, jota ne ei tunne ollenkaan tai ei tunne kunnolla. Ja sitten on myös sellaisia ihmisiä, jotka ei ole koskaan esimerkiksi nähnyt ja lankeaa tällaiseen romanssihuijaukseen, missä Afrikasta nuoret miehet lähettää niin kuin tuhansia viestejä päivittäin ympäri maailmaa. Mut ehkä siinä on kuitenkin pääsyynä se yksinäisyys, että sä saat jonkun kaveripyynnön Facebookissa. Mutta ei, rakkaus on sokeaa ja oot säkin tutkinut juttuja, missä on siis paljon enemmän vielä menetetty. On, joo. Mun varmaan suurimmat menetetyt rahasummat, mitä nämä ihmiset on lähettänyt, on yli 100 000 euroa. Että totta kai se on hirvittävä järkytys, se on hirvittävä häpeä. Ja niin kuin sanottu, niin rakastunut ihminen on oikeustoimikelvoton. Niin, aina vaan näihin langetaan. Näin se on. Hei, Pasilan poliisitalo, nyt on jättöpaikka, sulla oli taas jotain pöytäkirjoja. Näitä pitää tutkivan juuri, niin vielä käydä hakemassa. Näin se on, ja ensi viikolla sitten uusi tarina. Niin. Joo, mä kerronkin muuten tähän Pasilan poliisitaloon liittyvän hauskan kuulustelut-episodin. No niin, sitä odotetaan. Siihen asti. Ensi viikkoon. Joo, hyvä. Moi.